junnuseurat saavat nämä myyntitulot itsellensä pitää ja ahkerasti on kauppa käynyt, voi päätellä tästä yleisömäärästä. Vippelaitinen tavoittelee jalalla Kimble tolvasta ja Kimmo saakin siinä mukavasti. Uridiac on tarkko savella tullut kentälle auttamaan. Ai ai. Henri Heikkilän kärkipotku. Jukalta hienoa puolustuskeskustelua ja vaarallinen servi, Ersek ei pääse. Ja Jukka sitten toisessa päässä siinä. Maestro Ersek itsekin tuosta suoraa kutia yritellä. Jukka tytölä antaa kulmaa nyt Pakolalle. Pakola pelaa Ersekille. Tytöllä ikonen on Dynamon miehityksenä. Nippä laitti sen maalin edustalla. Kummosemmalla alasiltainen saa takaisin itselle ja... Sievi tulee. Jaakko alasiltarille. Luppaa se taakse. Maalia kohden suuntautunut. Jukka hyvin siinä pelaa pois. Saumaa pitkään ei ollut. Nyt siinä saa ara tuonne syvyyteen. Kimblellä oli se laukaisupaikka. Mutta viimeiset sekunnit, nyt on 30 sekuntia täsmälleen ottaen kellossa enää. Pakola siinä harhauttelee Savelan Tarja ja... Ja 19.34. Potku, mutta siinä nyt ei lähdetty enää mitään yrittämäänkään. Hitaasti toimi summerikin tänään ja Hohtimia satama altaaseen vaan lähdetään katsomaan, josko löytyisi jotain sanottavaa vielä. Sieville hyökkäysalueen sisäänpotku oikealta. Ersek pallossa. Ja Ertsek pelasi Juho Alasuutarille hyvin, nyt on Tirkkosella paikka. Uridiat, lähteekö Rautianen laukumaan? Ei ennättänyt, vähän huono asento tuli. Ahdistavat sen verran, että ostee suoraan päästä iskemään. Siinä sitten Nikola Ertsek 10-13. Tämä Dynamo sisään potkulla, siellä on Kimmo Tolvanen sitten. Taas viimeisellä paidalla ja toisen kerran Dynamo jatkaa avausmaalin hakemista ylivoimaa. Taklasi Juho Alasuutari kumoon ja Tolvaselle sitten korttiset. Ilveksen perään, tosin heilläkin on Ilveksen sitten 5. Ja pääseekö siinä? Kyllä vain. 19.29 ajassa. Reserveissä, joka on tainnut pelikielto olla syynä, kun ei tänään ollut kentällä. Näin soi summeri. Synkkää oli jyväskyläläisiltään 0-5, mutta ei jätä nämä numerot seliteltävää.